Huomenta vaan, se on lokakuun loppu. Oho, olipa liukasta. Ja Alman kanssa ollaan tällä taas metsälenkillä. Lämmintä on jokunen aste, pientä vesitihkua tulee välillä. Tuulee jonkin verran, hyvä ilma itse asiassa, oikeasti ihan hyvä, mukava syksyilma. Aika märkää on täällä metsässä. Kuten näkyy, on satanut vähän ja muutenkin, mutta kyllä täällä kun varovasti menee, niin pääsee eteenpäin. Ja tullaankin tuohon sähkölinjalle justiinsa, mutta tämmöistä täällä. Monenlaista väriä näkyy ja aika liukasta ja kosteita on. Näkyykö tästä mitään? Almakin kerkis mennä taas tuonne. Allu, odot! Tuollahan se menee. Ihan innossa. Odota. Joo. No niin. Hyvä. Mene vaan.